Meillä on esimerkiksi iso HR-konsultointitiimi, eli meillä on hyvin laaja-alainen osaaminen hyvin eri HR-alueilta. Ihan sieltä henkilöstön kehittämisestä, työsuhteen elinkaaren hallintaan ja strategiseen HR, kun mietitään johtotasolla, että miten me halutaan miettiä meidän HR-strategiaa esimerkiksi seuraavaan 5 vuodella. Eli me löytyy hyvin laaja-alaisesti osaamista niin kuin tänne HR-alueella. Hyvä esimerkki, mulla asiakas kysyi eilen, että mitä rekrytointijärjestelmää te suosittelette heidän toimialalle. Heillä on hyvin paljon niin kuin tapahtuu muutoksia, paljon sijaisia, niin mun ei tarvinnut kuin laittaa vaan viesti meidän HR-tiimille, jossa on hyvin laaja-alainen osaaminen, niin mä sain heti niin kuin vastauksen sieltä. Eli meillä on sitten se HR-organisaatio, joka pystyy tukemaan sitä palkanlaskentaa. Sitten meillä on kirjanpito, mikä on kuitenkin, jos mietitään, niin palkanlaskennastahan lähtee aika paljon kaiken näköistä kirjanpitoa. Totta kai palkat on iso erä, kuluerä monessa yrityksessä. Eli se talouden ja talouden ymmärtäminen. Meitä voi ostaa kirjanpitopalvelut, mutta sitten samanaikaisesti myös ymmärrys siitä, että miten palkanlaskenta ja palkanlaskennan raportointi vaikuttaa esimerkiksi yrityksen kirjanpitoon. Se on äärettömän tärkeää, että meillä on osaamista siitä. Meillä on controller-palveluja, CFO-palveluita. Meillä on akademi, joka pystyy tukemaan meidän palkanlaskijoiden osaamisen kehittämistä, miksei asiakkaankin organisaation osaamisen kehittämistä. Esimerkiksi esimiesvalmennusta tai koulutusta. Äärettömän tärkeää. Eli me pystytään hyvin monipuolisesti tukemaan. Asiakas miettii yritysostoa, tehdään fuusio, meitä löytyy asiantuntijoita auttamaan asiakasta myös niissä, että miten se vaikuttaa, miten me tehdään tämä muutosjohtaminen, miten me integroidaan nämä eri osa-alueet yhteen, ettei me tehdä niin kuin virheellisiä. Aina täytyy muistaa kuitenkin, että henkilöstöllä on hyvin suuri merkitys kaikissa muutostilanteissa. Onko he päätöksentekijöitä, niin se on eri asia, mutta se vaikuttaa aina henkilöstöön. Ja se muutos pitää hallita. Eli me pystytään hyvin laaja-alaisesti tukemaan asiakasta erilaisissa muutostilanteissa. Eli jos mä ajattelisin, että mä olisin asiakas ja mulla on tällainen muutostilanne edessä, tai me tarvitaan tukea, talousjohtaja on lähtenyt ja mietitään, että mitä me nyt tehdään, tai kirjanpitäjä lähti, tai yhtäkkiä halutaan kehittää HR-prosesseja, esimerkiksi halutaan jalkauttaa ihan uudenlainen bonusmalli, organisaatio, niin meiltä löytyy tukea siihen. Niin riittää, että ottaa yhteyttä asiakas vastaan, niin asiakas vastaava lähtee etsimään se oikeanlaisen osaajan siihen tukemaan sitä asiakkaan matkaa sit siihen, siinä muutostilanteessa tai siinä tarpeessa, mitä niillä on. Eli tavallaan yhden luukun periaatteet, että asiakas saa hyvin laaja-alaisesti palvelu, mutta se myös muokkaa sitten, miten me ajatellaan asioita. Eli kun me toimitaan hyvin tiiviisti, tämä kriisitepis, tehdään yhteistyötä tällaisena yhtenä perheenä, niin myös meillä on hyvin laaja-alainen osaaminen sitten näistä kaikista eri alueista, että väkisinkin tarttuu jotain matkaa tässä, vaikka yrittäisi pyristellä karkuunkin. Eli kyllä mä näen, että asiakkaalla on niin kuin hyötyä siitä, että meillä on vaan fokusoitu siihen yhteen alueen, vaan kaikki nämä tukee sitä palkanlaskentaa ja toisinpäin.